Ja näin siis vuorossa keskisarja eli 84 kiloa. Sean Salmon USAsta vastaan Alexander Slemenko Venäjältä. Eli kaksi varsin erityylistä ottelijaa. Salmon on painitaustainen, UFC-taustainen ottelija. Ja taas Slemenko puolestaan on vähän niin kuin Tekken tai jotain muuta videopeliä pelaisi, niin sen tyylinen ottelija, että lähtee hyppypotkuja, kääntöpotkuja, hyppylyöntejä, mitä vaan voit kuvitella, oot nähnyt Kung Fu-elokuvissa, niin tältä mieheltä lähtee erittäin värikäs ottelija, yleisön menevä ottelija ja Fight Festival promotionhan on tehnyt hänen kanssa useamman sopimuksen juuri tämän takia, että on yksi Euroopan ehdottomastikin viihdyttävimpiä vapaa-ottelijoita. Ja Sean Salmon siinä tulee kehään ja siellä on tutut kaverit kulmassa, eli Lucio Linhares ja Timo Suhonen ovat Salmonin tuttuja kulmamiehiä. Ja näin lähdemme ottelun ensimmäiseen erään. Oikealla valkoisissa housuissa Sean Salmon ja mustissa housuissa ottelee Venäjän Alexander Slemenko. Joo, tässä nähdään nyt sitten, että mitä tapahtuu, että painia vastaan pystyotteli, että ihan klassinen asettelu, että tyylit kohtaa. Näin ja siinä hyvä polvi tuli vartaloon ja Salmon on jo kanveesissa, Slemenko jatkaa lyönneillä. Loppuuko tämä ottelu näin nopeasti? Siellä on Salmon hätäkärjys ja Alexander antaa lisäaikaa ja johtaa nousemaan ylös ja sieltä Salmon lähtee uudella hakee klintsiä ja taas haetaan polvea vartaloon. Nyt on kova alku Salmonille, saako hän vietyä ottelu? Ei, näin. Ottelu päättyy jo ensimmäisessä erässä keskeytyksellä. Sean Salmon sai kovaa kyytiä Venäjän Alexander Slemenkolta. Nuo vartaloiskut tekivät kyllä tehtävänsä. Joo, oli kyllä tiukkoja polvia ja tosiaan, niin kuin äsken sanoit, niin Slemenkolta voi odottaa ihan mitä vaan, että siellähän tuli vielä tommonen saksipolvikin, se ei osunut, ja katsotaan nyt tilanne uudelleen, kun tulee ihan suoraan kylkyluihin maksan puolelle, varmasti teki kipeätä. Tässä ei tullut pahoja osumia, Slemenko teki fiksusti, kun päästi Salmoni ylös ja lähti uudelleen hakemaan sitä polvea, ja nyt se taitaa se tässä kuvassa näkyy, että mitä tapahtuu. Oi! Toi teki varmasti kipeätä, että... Ja voittaja ensimmäisessä erässä Alexander Slemenko.